Morjesta morjens! Täällä taas olisi Hasuki -Exe, ja tällä kertaa tarkasteluvuorossa olisi Capcomin uusin Resident Evil. Resident Evil 7 Biohazard, tai kuten japanilaiset sitä kutsuvat, Biohazard 7 Resident Evil, on siis uusin tulokas tähän pitkään tunnettuun ja aikoinaan ainakin jopa mainekkaiseenkin pelisarjaan. RE-pelit ovat nimittäin viime vuosina kompuroineet puolin ja toisin ja ovat yrittäneet muun muassa telteilmäistä episodipohjaisuutta, co-op-pelaamisen painottamista, online-räiskyttelyä ja kuten kutosen kanssa opimme, Michael Baymäistä räjähtävää toimintaa. Nyt kuitenkin Capcom on päättänyt napata itseään niskasta kiinni ja palauttaa sarjan alkuurilleen, eli selviytymiskauhun tyyssijoille kauhukartanoon, toki pienen twistin voimin, ja se on FPS-kuvakulma. Tätä FPS-kuvakulmaa on toki aiemmin hyödynnetty Resident Evil spin-off-valopyssypeleissä, mutta niiden laatu on näin nätisti sanottuna ollut varsin kyseenalainen. Eikä pidä myöskään unohtaa sitä, että onhan Capcom myös aikaisemmin onnistunut käytännössä muuttamaan koko videopelimaailman standardeja Resident Evil 4 kanssa, joten onhan kaikki aina mahdollista. Pelin tarina alkaa siitä, kun pääsankarimme Ethan Winters saa yllättäen viestin 3 vuotta sitten kadonneelta vaimoltaan Mialta, joka pyytää Ethania tulemaan hakemaan hänet Louisianan Dulvi-nimisestä kaupungista. Hämmentyneen kiinnostuneena Ethan lähtee matkaan ja löytää itsensä hylätyn näköiseltä Bakerin maatilan kartanolta, ja sitten alkaakin vyydin selvitys siitä, että missä Mia oikein on ja mitä tämä on viimeiset 3 vuotta tehnyt. Kartanossa myös tapahtuu paljon omituisia ja selittämättömiä asioita, joista en kuitenkaan haluaisi kertoa sen enempiä, koska tohtisin väittää, että nämä hieman pilaavat pelikokemusta. Pelin isoin koukku nimittäin mielestäni on juuri sen tarinan lankakerämäinen rakenne, joka pikkuhiljaa kasvaa kasvamistaan antaen tiedonmurusia pelaajalle, samalla pitäen tämän mielenkiintoa yllä. Sen verran voin toki pelin tarinasta valaista, että se ei oikeasti pohjaudu kauhean paljon Resident Evil-pelien loreen, ja valehtelematta se voisi olla yhtä hyvin ihan oma nimikkeensä. Tämä toisaalta on hyvä juttu, koska tämän takia pelisarjan kelkkaan voivat hypätä uudetkin pelaajat ihan tuosta noin vain. Sinällään tätä voisi myös tämän takia kutsua rebootiksi, vaikka tässä kylläkin on pieniä viittauksia vanhoihin peleihin, ja nimessä on 7. Toki piilotettuna sanaan Evil E-V-I-I muodossa, mutta kuitenkin. Graafisesti peli on aivan törkeän nätin näköinen. Jos likaisuuden tahallaan aikaan saattamisesta pitäisi joskus antaa palkinto, niin nyt olisi enemmän kuin sen aika. Capcom on jollain ihmeen keinolla saanut pelimaailman näyttämään samaan aikaan nätiltä sekä äärimmäisen rumalta. Kehuja ansaitsevat myös ruudun reunalla oleva vinjetointi sekä pelin tajuttoman hyvät valaistusefektit. Ne nimittäin yhdessä pystyvät luomaan aivan uskomattoman piinaavan tunnelman. Peli ei kuitenkaan tunnu missään kohtaa liian tummalta eikä liian valoisalta, vaan homma pysyy juuri siellä pimeän ihannekohdassa, jossa pelaaja tuntee näkevänsä tarpeeksi, mutta silti kärsien samalla lievästi punttien tutinasta. Äänimaailma taas on pelissä luotu erinomaisesti. Taustalla vellava selkäpiitä karmaisema musiikki alkaa soimaan aina, kun vähäkään uhkaavampi tilanne lähestyy, ja muuten taas äänimaisema täyttyy kenkien kopinasta, kärpästen pörinästä, ulkona vellavasta myräkästä sekä yleisistä kauhutalon elementeistä, kuten vaikkapa hyllyltä tippuvista kirjoista. Kaikki tämä yhdistettynä vielä tuohon graafiseen antiin, niin voi olla varma, että jokainen pienempikin äänähdys säikäyttää niin, että pumppu on koetuksella. Kuten tuossa aiemmin sanoin, niin tunnelma on kyllä yksi juttu, missä tämä teos on onnistunut huolella. Lähes koko ajan on pieni ahdistuneisuus päällä, kun vaara tuntuu vaanivan joka nurkan takana, mutta se ei kuitenkaan tunnu täysin ylitsepääsemättömältä, koska kuitenkin se juonen selvitys tuntuu vain ajavan pelaajaa väkisin eteenpäin, kun valoa kohti lentävää koiperhosta konsanaan. Niin sanottu kenttäsuunnittelu on ollut myös ensiluokkaista. Se nimittäin tekee yhteistyötä pelin tarinan kerronnan kanssa ja avaa aina pikkiriikkisen enemmän kartanon tiluksia, joita tutkia, aina kun tarinassa etenee pykälän pidemmälle. Tämä tarkoittaa sitä, että jokainen kartanon alue on vähän kuin oma tonttinsa, mutta ne on kuitenkin täysin liitoksissa toisiinsa. Ja ne jää myös todella hyvin mieleen. Ihan avoimesti sanottuna en ihan ymmärrä, että mikä niistä tekee niin mieleenpainuvia, mutta ehkä se on se tiivis ja painajaismainen fiilis, joka tästä pitäjästä vaan pursuaa, jonka takia ne vain uppovat mielen sopukoihin niin vahvasti.
Pelillisesti Ressa 7 tuntuu toimivan jopa yllättävänkin hyvin. Kaikki perinteiset FPS-kauhupelien elementit tuntuvat löytyvän oikeilta paikoiltaan, toki sillä erotuksella, että tässä pelaaja ei tunne olemassa täysin voimaton. Pelaaja saa nimittäin myös aseita käyttöönsä, ja mitä pidemmälle peli etenee, niin sitä enemmän niiden käyttöä esiintyy. Kaikki pelin aseet tuntuvat myös eroavan toisistaan huomattavasti, ja kaikille on vähän se oma käyttötarkoituksensa. Tavarat ja niiden käyttö toimii hyvin pitkälti samalla tavalla kuin aiemmissakin sarjan osissa. Valikosta löytyy rasteri, johon mahtuu tietty määrä tavaroita, ja kun tila uhkaa repusta loppua, pitää ylimääräiset tavarat dumpata pelin tallennuspaikkojen yhteydessä löytyviin säilytyslaatikoihin. Tämä systeemi toimii vieläkin ihan mainiosti, vaikka kyllä tässäkin osassa huomaa useasti sen, että välillä joutuu ravaamaan vähän turhankin tiukkaa tahtia säilytyslaatikoiden luona, kun reppu tuntuu huutavan hoosiannaa koko ajan. Tässä osassa on toki poikkeuksellista se, että enää ei herbejä voi syödä sellaisenaan, vaan tällä kertaa ne on pakko yhdistää kemikaaleihin, jotta niistä voi sitten saada nestemäistä lääkettä kaikkiin arjen murheisiin. Puzzlet ovat myös aina olleet jollain tavalla oleellinen osa Resident Evil-pelisarjaa, ja näin ollen niitä on myös tässä osassa. Toki ei tässä mitään mensatason pähkinöitä löydy purtavaksi, mutta muutama ihan pätevä pulma kuitenkin. Niitä olisi omasta mielestäni saanut olla enemmänkin, mutta tämäkin määrä oli ihan toimiva. Se, mikä pelattavuudessa näin VR-laitetta ei-omistavana pelaajana hieman häiritsi, on sen todella vahva panostus juurikin VR-kokemukseen. Pelatessa välillä tuntui, kun nauttisi täysin 3D-kuvatusta elokuvasta juurikin 2D-nä, eli vähän kuin heikompana kokemuksena, mutta taas vastaavasti, jos ajattelee, että mitä tämä tarkoittaa kaikille VR-laitteen omistaville pelaajille, niin teillä on varsinaiset kissanpäivät edessä. Tohtisin jopa sanoa, että tämä on nyt oikeasti se oikea iso VR-peli, jota pelaajat ovat odottaneet. Teknisesti peli toimii vallan mainiosti. PC:llä pelatessa FPS ei droppailut 1080 kertaakaan alle 60 1080p resolla, mutta 4K tuntui takettelevan jatkuvasti 40 lieppeillä. En myöskään havainnut pelissä juuri mitään bugeja. Saatikka yhtään, jos nyt tarkkoja ollaan. Kaiken kaikkiaan on kyllä pakko myöntää, että yllätyy Resident Evil 7 laadusta. Ajattelin, että tämä olisi vain yksi kehno VR-projekti siinä missä muutkin, ja joka pohjasi itsensä PT:n perumisen jälkijunassa tulleisiin vastaaviin kauhupeliprojekteihin. Edes demot tästä pelistä eivät kääntäneet päätäni juuri mitenkään, vaan avoimesti uskoin, että nyt tulisi sellainen floppi, että Resident Evil-pelisarjan taival olisi nyt tässä ja piste. Mutta onneksi olin väärässä. Resident Evil 7 Biohazard ei missään nimessä ole yhtä suuri harppaus kuin mitä nelonen oli aikoinaan, mutta tohtisin uskoa, että VR-pelaamista ajatellen se käy hyvin lähellä niitä mittasuhteita. Se on vain erittäin onnistunut kauhupeli, josta ei löydy juuri mitään oikeita kummoisia vikoja, ja joka vaan toimii ja pitää pelaajan mielen hallinnassaan alusta loppuun.